Näköjään. En tiedä, onko tässä mitään järkeä. Pieni pelko perseen alla koko aika. Mihin tää menee? Kyllä tää saaria. Meneekö näitä rantoja? Mä käydään kattoo. Joo. Tää natisee! Ajo sulla ylitte! Ajoin vai? Ajoin! Tuu tämmönen reikä! Mä kyl tänne nää, toi musta kasva! Mulla hajasi! Virtapaita ylitte! Ajettiin virtapaita ylitte! Mä huomasin, että niinku uppo. Tätä on tuo kelkan jälki. Joo, siinä on väliin vettä. Joo. No väliin vettä ja se kato, kun vettä on näin, niin se rikkoutuu. Voisin tätä ajaa, hei. Tätä. Mä varmaan menee jo pitkälle, että tulee kato, sehän tulee sen jahalaaren tielle. Onko siellä kumminkin toinen jää alla? Mutta kestääkö nää jää? Kestää jää, mutta... Mennään tota, kato moottorikelpoa, kun kuulit tätä pitkä. Kestää vaati. No kai se moottorikelpo on jostain varmaan mennyt. Eikö se huomasi itsekin, että mä ajattelin, kuuli oikein se räsähti toi jää. Et tälleen näin. Joo. Mä huomasin itse. Mennään kattoon. Häh? Mä oon siis pitkällä. Ei, 30 metriä. Mennään kävellen kattoon. Pyörällä vai? Vitu hullu, saatana. Kato vittu! Tommottajana kun tulee perässä oli ja losauttaa, niin... On siellä tuo turvallisempaa! Vittu toi nää jätkän ihan kokonaan kesken.
on se sitten ollut hieno ajaa tuota pitemmällekin, mutta kun on sellainen pieni pelko perseen alla, kun tässä ajaa. Joo. Siinä oli sellainen matala paikka, ne oli varmaan kerrostunutta jäätä. Joo. Se kato tekee toi viirtaukset silleen, että se jostakin kohdasta pääsee, kato se ensimmäinen jää sulaa, se menee siihen jään päälle se vesi, ja sitten se jäätyy taas uudelleen siihen, ja siellä välissä virtaa vesi. Se ei sulata mitään sitten. Hei, mennäänkö me sappeeseen vai? Mennäänkö me sappeeseen vai? Se on tossa ihan 2 kilsan päässä. No mennään vaan. Käydään nykäneen siellä vaikka jotain kaffetta turpaa. Ja. Joo. Onhan tätä valossa aikaa vielä 2 tuntia, se on 5 saakka ihan tämmöstä. No niin joo, mennään vaan.